Monille suurin yllätys kuolemantapauksessa Espanjassa on se, kuinka nopeasti kaikki tapahtuu. Suomessa hautajaisiin on usein viikkoja aikaa, mutta Espanjassa aikaa on tavallisesti vain 2 tai 3 vuorokautta. Tämä nopeus voi tuntua omaisista usein häkellyttävältä. Suru on vasta alussa, mutta päätökset täytyy tehdä heti. Espanjassa vainaja normaalisti tuhkataan ja osaltaan selittää tiiviin aikataulun. Vaikka asiat etenevät nopeasti, niiden ei tarvitse tuntua kaoottisilta tai hallitsemattomilta. Me Swan Funeralsissa huolehdimme siitä, että omaiset saavat rauhan surra ja kerromme selkeästi mitä tapahtuu sekä hoidamme käytännön asiat oikeassa järjestyksessä. Nopea aikataulu ei tarkoita kiirehtimistä ihmisyyden kustannuksella. Jokainen vaihe voidaan hoitaa arvokkaasti ja kunnioittavasti.